Tervetuloa avoimesti ohjelmaan. Minun nimeni on Jouni Koskinen ja vieraana meillä tänään on Anja Holmi. Tervetuloa. Kiitos. Mitäs tänään kuuluu? Ajankohtaista. No semmoista, että kipsi on nyt jalassa. Mä kaaduin liukkaalla ja siinä on ollut vähän monenlaista hoitosysteemiä, mutta nyt tämä kipsi on ollut sitten kolmatta viikkoa. Sitä joutuu pitämäänkin vielä. Joo, se rajoittaa kyllä aika lailla, että ei voi ihan niin paljon tehdä kuin haluaisi. Käydä jumpalla ja uimassa. Ei voi mennä mihinkään, mutta ensi viikon torstaina, tasan viikon päästä, tämä sitten otetaan pois ja otetaan röntgenkuva ja sitten ortopedi kattoo. Niin sä muuten vissiin lenkkeilet ja uimassa käyt aika paljon. Kyllä mä oon tosi innokas liikkumaan, jos mä vaan niinku kerkeen ja se on kyllä semmoinen henkireikä. Niin, kyllä se. Sitten se lenkille lähteminenkin, niin voi että siellä unohtuu moni murhe, mikä on tuntunut isolta. Joo. Terve sielu, terveessä ruumissa. Niin, toivottavasti. Kyllä se vähän auttaa. Molemmat ei ehkä ihan terveitä, mutta. Joo. No joo, tehdään henkilökuva susta ja tiedustelen susta sitten kaikenlaista. Joo. Ja missä sä oot syntynyt ja lapsuutesi elänyt ja voit samalla jatkaa siitä, että montako sisarusta teitä oli perheessä ja kertoa vähän semmoinen lyhyt katsaus siihen. Mä keskeytän aina sitten, jos Joo. No mä oon syntynyt Mikkelin maalaiskunnassa. Eli äiti on mennyt synnyttämään mua Mikkelin keskussairaalaa silloin kauan sitten. Ja me asuttiin silloin Mikkelin maalaiskunnan Vehmaskylässä. Äiti ja isä oli pientilallisia. Heillä oli vähän lehmiä ja oli isällä joskus hevonenkin ja sitten vähän maanviljelystä ja semmoista. Sitten kun mä olin 5-vuotias, niin sitten muutettiin tuonne Kangasniemekuntaan. Sisaruksia mulla on sillai 3 siskoa ja 3 veljeä, että mä oon toisiksi nuorin sisaruksista. Eli teitä oli 7. Joo. Eli aika isohko perhe, mutta ei se varmaan siihen maailman aikaan mikään poikkeuksellisen iso ollut. No ei se oikeastaan ole. No meidän siinä kylällä, mihin me sit silloin muutettiin Kangasniemen kuntaan, niin siellä oli yhdellä perheellä 9 lasta. Et muuten siellä ei ollut kyllä noin isoja perheitä. Et joo. Niin, teitä oli sisaruksia ja sillä oli oma merkityksensä tietenkin. Ei tarvinnut varsinaisesti leikkitovereita lähteä hakemaan naapurista. Niin. Kai niitä silti oli joitakin kylällä. Oli mulla. Ja semmoista yhteistä. Joo. Ja semmoista yhteistä tekemistä, että kesällä pelattiin lentopalloa siellä. En mä nyt ihan pienenä tietenkään 5-vuotiaana pelannut, mutta sitten kun vähän ikää tuli lisää. Se oli ihan kiva, kun silloinhan ei ollut kotona mitään viihdykkeitä, televisiota eikä. Eikä tablettia, eikä tietokone. Ei ollut tablettia, eikä ollut kännyköitä, eikä meillä ollut edes puhelinta kotona. Niin, puhelintakaan. Joo. Millä ei sen tarkemmin tarvii avata, mutta koitko lapsuutesi turvalliseksi ja kotisia sillä tavalla? Vai vastaanko mä tähän sun puolesta? No täytyy sanoa, että asioita sen kummemmin erittelemättä, niin aika turvattomaksi koin välillä. Niin. Joo. Meillä kaikilla varmaan, meidän isät oli sotareissua. Ja me ollaan kiitollisia itsenäistä Suomesta. Minä ja sinä ja, joo. Ja arvostetaan isiämme ja niitä miehiä. Mm. Joo, ja sitten nyt vasta aikuisena on tullut se oikein voimakkaammaksi se tunne, että mitä meidän isät on tehnyt siellä sodassa. Munkin isä 5 vuotta oli. Ei se voi olla jättämättä jälkiä se sota-aika. Ei niitä, kun ne sieltä rintamalta tuli, niin ei ollut terapiat odottamassa. Ei ollut minkäänlaisia. Isä oli tosi ahkera. Niinhän metsätyömies hän oli. Kaikki oli. Joo, maanviljelyksen lisäksi, että äiti oli siinä kotona. Joo. Joo.
Ja oliko vanhemmilla se mitään suhdetta niin kuin hengellisiin asioihin? No, täytyy sanoa, että sieltä tietysti oli semmoinen matka Kangasniemen kirkolle 18 kilometriä. Että eihän he sinne niin kuin sillä lailla päässyt, jos ei joku vienyt heitä, jos ei päässyt jonkun kyytissä, mutta jossakin vaiheessa he pyysivät kyllä vapaiden suuntien, niin kuin vapaakirkonkin telttakokouksia siihen meidän pihaakin, teltan. Ai jaa. Joo. Että eihän niin kuin sillä lailla ollut, nyt niin kuin, vaikka vähän oli kyllä tietysti. Vaikka myöhemmässä elämänvaiheessa, niin, kun tulee tässä esille, niin, niin olisi luullut pelkäävän joo, vähän niitä vapaakirkonkin. Joo, ei. Et, melkein taisi olla niin, että isä enemmän halusi niitä tulemaan sinne. Että joku merkitys siellä kuitenkin saattu olla. Joo. No miten sä itse sitten siellä, jos vapaakirkollisia oli pitämässä? No kyllä, mä siellä kanssa olin, kun se yksi perhe, minkä tyttö oli mun luokalla, niin nehän tuli uskoa jossain vaiheessa. Ja sitten kyllä mä siellä kanssa siellä tilaisuuksissa olin. Joo, että jotain jopa saattu tarttua. Sulla olisi lapsuudessa, niin se teidän ohivirta siinä aikaisemmin oli keskustelua, että semmoinen joki siinä. Ja joo. Sulla olisi elämä voinut päättyä hyvinkin joo, nuorena. Joo, se oli se ensimmäinen paikka, missä me asuttiin. Niin, niin tuli siellä. Se oli se. Mun sisko pelasti mut kyllä sieltä joesta, että kyllä mä olisin sitten hukkunut. Joo. Ja se olisi ollut kyllä varmaan tosi iso suru. Joo, ei tässä oltaisi jos. Mutta ei ollut tarkoitettu. Ei ollut mittari siinä niin, vaiheessa ei, vielä niin, täynnä. Eikö vieläkään tullut täynnä? Ei ole vieläkään tullut tässä, vaan toivon joo, ainakin, että olisi vielä elinvuosia jonkun verran, että saisi noita lastenlapsiakin joo, katsella. Kerroit aikaisemmin, ja mä oon miettinyt sitä, että aika merkillinen asia oli se, että sun vanhemmat melkein niin kuin vissiin pakotti pyhäkouluun käymään. Joo. Oliko näin? Kyllä ne oli sitä mieltä, että sunnuntaina mennään pyhäkouluun. Ja välillä niin kuin sanovat oikein vähän kovastikin, että nyt menette sitten pyhäkouluun. Ja se sieltä mä niin kuin koen, että mä oon saanut ne siemenet. Siemen on istutettu joo, maaperää. Ihanat pyhäkoulutädit. Ja, vaikka ja, kotona ei ollut sitä semmoista varsinaista hengellisyyttä, niin siitä huolimatta joo, halusivat, että lapset menevät. Kyllä ne varmaan halusivat niin kuin antaa semmoisen turvallisen pohjan kuitenkin. Niin, joo. Ja tosiaan, kun silloin ei ollut niin kuin mitään viihdykkeitä erityisemmin. Niin, aivan. Ja sä tykkäsit käydä? Kyllä mä tykkäsin käydä joo, siellä. Joo. Joo. Ihan rippikouluun asti. Joo. 14-vuotiaaseen. Sitten siis niin kuin käytiin kuin pyhäkoulua niin kuin rippikouluun asti. Joo. Mutta te olitte aika vanhoja sitten jo. No 14-vuotias mäkin olin. Joo. Kyllä. Eli vaikka vanhempasi ei tosiaan ollut siis niin kuin uskoa tunnustavia ja näin, niin ei varmaan voi pitää sattumana kuitenkaan, että ne kaikki asiat, mitä vanhemmat sulle niin kuin mihin ohjas sua, että ne tulee olemaan niin kuin ratkaisevia sun ihan loppuelämän kannalta. Kyllä mä uskon kans. Niin. Et kyllä he niin kuin tarkoitti lasten parasta. Joo, että ei me uskota oikeastaan, että Jumalalla on sattumia. Ei. Että kyllä ne on niin kuin johdatuksia kaikki joo, sitten ihan sieltä. Pyhäkoulun jälkeen niin olisi rippikoulu, niin minkälaisena sä rippikoulun koit? No, rippikoulu oli tosi ihana, mutta mä olin silloin sen vuoden ajan siinä ennen rippikoulua, niin mulla oli tosi kova kuolemanpelko. Joo. Kuolemanpelko ja sitten mulla oli semmoista tosi turvattomuutta ja semmoista, että sitten mä odotin sitä, että mä tulisin siellä uskoa siellä rippikoulussa, mutta siellä ei kukaan kysynyt. Siellä ei kukaan kysynyt ja mä olin arka. Oliko sä jostain syystä niin kun ajattelit, että
että semmoinen voitaisiin kysyä. Mä en oikein ole varma, että oliko se mun ystävä, se Seija sitten, että puhuttiinko me sen kanssa. Niin se oli sitten, se Seija se, oli se, mikä oli tuota... Se, minkä kanssa me mentiin sitten sinne, se mun luokkakaveri. Niin, joka oli, oliko hän se, joka antoi siellä vapaakirkollisten kokouksessa elämänsä Jeesukselle siellä teltalla. Hän oli antanut jo aikaa, joo, kyllä. Suhteellisen turvattua elämää, niin ehditkö tuota missään vaiheessa rypemään synnissä mitenkään? No tietysti jokainenhan meistä on syntiä tehnyt, mutta aivan. En mä niinku semmoisissa julkisynneissä pahemmin ollut, että yhden kerran mä kysyin vanhemmilta lupaa, että voisimme me lähteä tansseihin Syvälahden lavalle yhden ystävän kanssa. Äiti lupasi, mutta isä ei luvannut. No isä lähti saunaan, niin mä lähdin äidin luvalla sitten sillä aikaa. Joo. Ja kyllä se tanssireisu oli semmoinen, että se jäi mun viimeiseksi. Mä olin niin arka, mä pelkäsin tosi paljon. Siellä oli tosi paljon humalaisia ja sitten jos joku mennessä tulla hakemaan mua, niin mä menin karkuun. Ja sitten tultiin peukalokyydillä takaisin sen Salmen kanssa. Joo, että ei siitä mitään tullut. Ei siitä ollut mitään hyötyä ja sitten seuraava aamu oli vähän semmoinen... Kun herättiin ja äiti oli keittänyt kahvia ja mäkin menin juomaan, niin isä oli tosi kiukkunut, että olisit saanut jäädä sille reisulle, kun et uskonut häntä. Että isä halusi suojella niin lastansa. Kyllähän sen ties, mitä siellä tanssipaikalla on. Niin, mitä sieltä löytyy. Liikuntaahan siellä kuulemma saa nykypäivänäkin kauheasti, mutta kyllä siellä paljon muutakin on semmoista houkutusta. Joo. Niin, että se on... Varmaan vähän turha vedota siihen liikuntaan. On, kyllä liikuntaa saa muuallakin. Joo. Ei tarvitse tansseihin lähteä. Kai ne saattaa ne vaikutteet olla muualla. Niin. Joo. Yhden kerran mä oon sitten sen synnin tehnyt, että mä oon kokeillut sikaria lapsuuden ystäväni kanssa. Oikein sikaria? Joo, hän haki isänsä rasiasta sikarit ja sanoi, että kokeillaan. Ja noita. Mä meinasin tukehtua. Mutta en mä ole sen jälkeen sitäkään tarvinnut missään muodossa kokeilla. Onko se viinaa koskaan juonut? Ei. Mä oon ihan... Et kertaakaan? Mä oon ihan täys absoluuttisesti. Tähän päivään mennessä? En. Joo. Että mä jollakin lailla näin sitä sitten lähipiirissä sen verran paljon. Niin. Mitä se aiheuttaa, niin mä ajattelin, että mä en ikinä juo. Mutta jos mä en olisi tullut uskoon, niin... Voi olla, että tilanne olisi ihan täysin toinen. Niin. Joo. Kyllä tuo uskoon tuleminen, kun elämänsä Jeesukselle annoin, niin antaa, niin se varjelee monesta. Niin. Monesti käy niin, että jos kotona on esimerkiksi alkoholin käyttöä, niin lapset saattaa senkin oppia. Jotkut kylläkin voi olla, että se vaikuttaa päinvastaista, mutta sulle se oli se... Uskoon tuleminen kuitenkin se kaikista ratkaisevinta. No silloin oli jo kansalaiskoulukin käyty ja sitten mä lähdin päiväapulaiseksi sinne Kangasniemen kirkolle. Se oli niin kuin kesätöitä? Ei, kun syksyllä. Jaha. Koulu alkoi niin silloin. Niin, sä lopetit koulun käymään. Mutta kesän mä olin kotona ja... Kyllä mä kävin aina, joku saattoi pyytää heinätöihin ja kotonakinhan me tehtiin niin se tosi oli, paljon niitä niin se heinätöitä. Se perintö, minkä sä sait kotoa, oli myös se? Joo, oli se työntekoon opettaminen. Niin. Se on ollut kyllä arvokas perintö, vaikka se ei silloin tuntunut niin tosi kivalta, kun ei voinut lähteä mihinkään. Ja senhän sä olit saanut jo ihan sieltä lapsesta Joo, asti, ihan, sen kallisarvoisen kyllä, perin. Joo. Sieltä. Siellä jo ihan alaluokilla ollessa mentiin heinäpellolle ja pestiin lattiat. Että töitä täytyy tehdä, että joo. muuten ei pidä syömänkään. Niin, oli se äidillekin avuksi tietysti, niin. Kun meitä oli niin paljon. Että... Joo, mutta palataan siihen vielä taas siihen kansalaiskoulun jälkeiseen elämään. Niin eli sieltä sitten, se oli kun se Seija-kaveri siinä edelleen matkassa. Aina sitten sun kanssa. Niin, joo, se unohtui nyt tää, kun Ripille kun mä pääsin, niin mä en silloin vielä, multa ei kysynyt kukaan, että haluatko tulla uskoon, mutta ei siinä kovin kauaa mennyt sitten, kun
Seijan kanssa mentiin sinne vapaakirkotilaisuuteen. Niin mä en siellä uskaltanut siinä tilaisuudessa sanoa mitään, että mä haluaisin tulla uskoon, mutta sitten me mentiin siihen. Sä kuitenkin koit, että silloin jo siellä vapaakirkon tilaisuudessa, että olisi niinku ratkaisun paikka. Joo. Joo, joo, oli silloinkin. Sitten me mentiin, yksi semmoinen pariskunta pyysi meidät, jotka oltiin siellä tilaisuudessa, niin heille tilaisuuden jälkeen. Ja sitten sinne tulikin se saarnamies kanssa ja hän kysyi sitten, että haluaako joku, kysyköhän, että haluaako joku, että puolesta rukoillaan, niin mä sitten sanoin, että mä haluan tulla uskoon. Joo. Siitä se lähti. Se oli sitä myötä selvä. Kyllä. Sitten. Siitä lähti. Joo. No tuo, mikä se semmoinen vapaakirkko on? Se on semmoinen meillä on kuulijoissa semmoisia, tiedätkö? Se on semmoinen vapaakirkko. Me sanotaan helluntalaiset joskus, että vapaarikollisia. Niin, vapaakirkko on semmoinen vapaa suunta. Niin. Mutta kyllähän vapaakirkossa ilmeisesti on tänä päivänäkin niitä, jotka kuuluu myös kirkkoon. Niin. Niin, että mutta vapaakirkko eroaa joissakin kohdin siinä opetuksessa luterilaista kirkosta. No aika merkittävästi. Se on se kasteasia. Niin kävithän säkin kasteella. Joo, sitten. Joo, oikein se uskoo tuleminen ja sitten se kasteasia. Joo. Kasteasia, että uskovien kasteelle. Niin, uskovien. Uskalletaanko sanoa, että raamatulliselle? Niin, niin. Raamatulliselle uskovien kasteelle. Niin. Mä olin ollut kyllä lapsena kasteella, mutta kyllä mä halusin mennä uskovien kasteella. Et sä siitä lapsen päänkostutuksesta mitään tiennyt? No en mä siitä kyllä todella tiennyt. Kerrottu ehkä on. Niin. Joo, joo. Miten siellä vapaakirkossa sitten oli toimintaa? Joo. No Kangasniemellähän mä en kauheasti sitten käynyt, kun sitten vuoden päästä siitä mun uskootulosta mä muutin Mikkeliin. Joo. Kun ei siellä ollut töitä ja ne ei tarvinnut enää se opettajaperhe mua, kun mä olin yhden syksyn ja kevään siellä. Niin se Kangasniemi oli siis sun syntymäpaikka. Niin, joo. Ei syntymäpaikka, mutta se missä mun vanhemmat sit asu Kangasniemen kunnassa, niin, ei niin. Ihan kirkolla, mutta et se oli, joo, aivan. Joo. Mikkeliin lähdit ja joo, mä lähdin Mikkeliin ja sitten mä menin sielläkin ensiksi päiväapulaiseksi ja sitten mä menin lähetiksi kukkakauppaan ja sitten mä tosiaan menin sinne vapaaseurakunnan nuoriin ja nuorten touhuin. Siellä oli tosi ihana nuorten porukka. Me pidettiin siellä semmoista teetupakellaria ja käytiin kadulta kutsumassa ihmisiä. Ja aktiivista toimintaa. Se oli se, nuorilla uskovilla, meitä oli aika monta nuorta uskovaa siinä, niin se oli semmoinen, niin kuin sanottiin joskus, että ensirakkauden tulipalaa. Joo. Että semmoinen, niin kuin, ja sitten hätä sieluista. Niin me mentiin viemään sinne lentolehtisiä sinne ja käytiin jopa baareissakin laulamassa. Joo. Ja todistamassa. Ettei paljon jännittänyt. Ei se oikein jännittänyt. Kyllä mua varmaan silloinkin niin. Ehkä jännitti, joo. Mutta toisten matkassa. Niin, joo. Meinsin just kysyäkin, että minkä takia ihmisille täytyy lähteä kertomaan Jeesuksesta? No ihan no, sen mitä, takia, että ne löytää kiusaamaan, sitä kiusaamaan ihmisiä baareihin. Niin, mutta just kertomaan siitä paremmasta vaihtoehdosta. Niin. Että jos ne antaisi elämänsä Jeesukselle, niin niitä ei tarvitsisi mennä kaljapaariin kanssa. Niin, aivan. Ne voisi lähteä vaikka hengellisiin tilaisuuksiin ja niin. Tehdä jotain muuta senkin. Joo. Ja sä vietit onnellista aikaa ja joo. Itsekin ja joo. Se oli varmaan nuorena upeita sitten. Oli, se oli kyllä tosi hieno aika. Siellä oli semmoisia vähän vanhempia pariskuntia siellä seurakunnassa ja ne oli vähän niin kuin äitejä ja isiä mulle siellä. Joo. Sitten kun se uskokin yhdisti meitä, niin se oli jotenkin tosi ihanaa aikaa. Joo, se on kuitenkin aika puhutteleva toi sun elämänkaari, että Jumala jostain syystä piti huolta sieltä ihan niin. Pyhäkoulusta lähti, että ei kuitenkaan niin. Mikään ollut itsestäänselvää. Ei. Että niin. ei. Siirrytäänkö seuraavaan merkittävään tapahtumaan sulle? Niin, sä olit vapaakirkon toiminnassa jollakin tavalla eksyit tänne Poriinkin sitten. Ja joo, vuonna 1974 tultiin mun hyvän ystävän kanssa Poriin. Me oltiin oltu jo tuolla Kihniöllä, siellä oli semmoiset juhannusjuhlat ja vapaakirkon. Ja sitten tultiin Poriin, kun siellä oli valtakunnalliset vapaakirkon kesäjuhlat. Joo. Tultiin jo viikkoa aikaisin.
istumaan sinne varmaan takapenkkiin sit silloin sunnuntai-iltana, kun me sunnuntaina sinne tultiin. Ja siellä lauloi ihana kuoro, mut... Minkä ikäisiä silloin olitte noin? Mä olin silloin 18. Joo. Joo. Nuori vielä. Kyllä. No milloin se tapahtui, kun sä siellä kuorossa näit jonkun... No se oli se sama ensimmäinen ilta. Sunnuntai-ilta, kyllä. Näit siellä kuorossa siellä jotain? Olihan siellä paljon laulajia, miehiä ja naisia, mutta sitten mun silmät jotenkin... Oliko ne nuoria? Ne, se oli sekakuoro. Oliko ne niin kuin nuorten päivät vai... Ei, kun se oli, kato, se sunnuntai oli, sunnuntaina oli se, kun me tultiin sieltä Kihniöltä, me tultiin jo sunnuntai-iltana, seuraavalla viikolla vasta alkoi teltapystytystalkoon, mutta tämä oli ihan semmoinen tavallinen sunnuntai-illa tilaisuus, missä lauloi tämä kuoro ja siellä oli nuorempia ja vanhempia ihmisiä. Joo. Mun silmät osui sitten siellä vasemmassa yläreunassa sinne johonkin, ketä mä en tuntenut, semmoinen nuorehko mies, henkilö. Hän soitti kitaraa siellä ja mä ihmettin, että onpas mukavan näköinen tyyppi. Mutta se oli jännä, että tämä aikaisemmin tuossa keskusteltiin, niin Johannes oli aika samoihin aikoihin erotti sut myös sieltä. Joo. Että hommat lähti kyllä aika niin. Lailla, puhuttaisiin varmaan johdatuksesta. Kyllä se sitä oli. Niin. Joo. Teidän yhteistä seurusteluelämää Johannes sit uskalsi kirjoittaa sulle kirjeenkin sinne Mikkeliin. Ja joo. Se oli aika mielenkiintoista, kun kerroit teidän häistä, sun vanhempien suhtautumisesta. Joo. Että siinä tökkäsi taas joku sit aika pahasti. Niin. No mehän tietenkin... Ei mä mustamaalata sun joo. vanhempia, mutta niin... Joo. Niin. Mehän tietysti kutsuttiin molempien vanhemmat ja sukulaiset joo. ja kaikki. Ja sitten meidän äiti oli jo aikaisemmin sanonut mun siskoille, että he ei tuu sitten sinne häihin. No sillä viikolla, kun ne häät oli lauantaina, niin mä sitten sillä viikolla soitin siihen kaupalle, mikä oli meiltä 100 metriä, kaupanhoitaja, jonka mä tunsin tosi hyvin, niin mä sanoin hänelle, että voisit sä käydä sanomassa meidän äitille, että tulis kaupalle, että mä soittaisin uudestaan kohta, että mulla on asiaa. Ja kyllä äiti sieltä tuli, mutta sitten mä esitin asian, että etteikö te voisi tulla meidän häihin. Niin ei me tulla. Vieläkin herkistyy, kun miettii sitä nuoren tytön aika. Elämää. Joo. Ihan uusi ympäristö. Mä olin kyllä ollut jo sen kesän Porin Satakunnan keskussairaalassa töissä. Et kyllähän mä vähän oli tunsin, mutta niin täysin erilainen kulttuuri kuin Savossa. Et jotenkin se oli tosi, tosi rankka kokemus mulle silloin. Kyllä meidän äiti ja isä osti meille häälahjan, että he osti ruokakaluston, mutta ilmeisesti tämä, että mä olin silloin jo sitten liittynyt, kun mä 18 täytin, niin mä silloin heti sitten erosin kirkosta ja liityin vapaakirkkoon ja ehkä se sitten vaikutti heihin. Joo. Että he ehkä tavallaan pelkäskin sitä, että joo. millaiset ne on ne häät. Mutta meidän häissä oli kyllä tosi paljon ihmisiä. Kun mä olin sitten jo saanut sen ammattikoulupaikan toisen vuoden Porista, kun mä kävin ekan Mikkelissä, sekin oli ihan johdatusta. Ei me oltaisi muuten naimisiin menty silloin syksyllä, jos mä en olisi sitä paikkaa saanut, niin mä pyysin sieltäkin ne oppilaat ja ne tuli melkein kaikki. Ja samaten Pori ammattikoulusta tuli, että meillä oli 220 henkeä. No joo. Mutta ei ne äitiä ja isää millään lailla korvannut. No ei. Et meillä oli mun kaksi siskoa ja yksi veli sitten mun puolella. Osasitteko te niin isoihin häihin edes varautua sitten? No olikohan se niin, että me oltiin niinku tarjoilut ajateltu 200. Joo. Kun mehän pyydettiin sitten se seurakunta, missä me oltiin, vapaaseurakunta, niin joo. nekin. Eihän ne kaikki ihan ollut siellä, mutta kyllä ne oli ihanat häät. Joo. Mutta kyllä se vähän semmoinen surumielinen olo silti oli. Niin, joo. Joo. Te saitte toisenne. Kyllä. Ja sieltä sitten jossain vaiheessa joidenkin sattumien kautta tarkemmin erittelemättä siirryitte helluntai-seurakuntaan. Joo. Ja se oli
Vuonna 1976. Niin, joo. Ai 1976. Joo, mä odotin silloin meidän ensimmäistä lapsukaista. Joo. Kuka se ensimmäinen lapsukainen olisi? Teija. Teija. Joo. Ainut tyttö. Joo. Mitäs muita on sen jälkeen tullut? 6 poikaa. Semmoisia rauhallisia poikia. On, tosi rauhallisia. Kyllä niitä kanssa on monta kertaa. Huhhuh. On siinä ollut semmoista niin, vähän. Niin sanoit 6 poikaa, niin. Joo. Eli 7 kanssa sitten. Joo, 7. Joo. 15 vuoden sisällä. Niin. Teija oli 15, kun mä sain nuorimman Andreaksen. No siinä varmaan sitten osasit kuitenkin ajatella sen kokemuksen, mitä sun äitillä oli. Joo. 7 lapsen kanssa. Äiti kyllä aina vähän sanoi mulle, kun se huomasi, että mä taas odotan, että ei sun kannata, että se on vähän liian raskasta. Hän tiesi sen, mutta hän oli hiukan erilainen elämä kuitenkin. Joo. Mutta jokaisella on ne omat koettelemukset. Eihän mekään ilmakoettelemuksia olla vältetty. Aivan. Joo. Mitäs Johanneksen työn kautta kulkeuduitte tänne Harjavaltaan, joo, jos hypätään ajassa vähän sillä reippaammin eteenpäin? Niin. Joo, vuonna 1988. Joo. Mä odotin ihan viimeisilläni niin silloin 6. lasta. 6. lasta kun muutettiin, se oli toukokuun loppua sitten. Johannes oli oliko se joku laborantti vai? Hän oli ensin laborantti, mutta sitten hän kävi semmoisen koulutuksen, että hän oli tutkimusteknikko. Joo. Ja sitten Harjavallasta aukesi Outokumpu työ. Vai? Joo. Joo. Silloin oli vielä, se oli oikein Outokumpu Oy silloin, mutta joo. Työ, mikä oli sitten parempi palkkanenkin ja kaikki puoli ihan ok. Joo. Sä et niihin maailman aikoihin juurikaan töihin kerennyt. En mä vielä silloin. Niin. Kyllä mulla oli ihan kädet täynnä. Joo. Töitä. Joo. Kotona. Muutenkin. Mutta en mä siitä, mä en ole katkera siitä. Niinku jotkut voi ajatella, että kun saisi elää elämänsä uudestaan, mutta kyllä mulla on ollut aika rikas elämä ison perheäitinä. Että rikkautta se vaan on ollut. Niin. Joo. Vaikkei se on niinku rahallisesti, että on joutunut niinku vähän nuukailemaan vaateostoksissa ja kaikissa. Niin. Niinpä. Mites Harjavallassa te olette nyt sitten seurakunnassa jossakin? Joo, Harjavallan helluntaiseurakunnassa. Mitä sulle seurakunta merkitsee? Kyllä mulle seurakunta merkitsee kotia ja turvapaikkaa. Joo. Kotihan on semmoinen, että siellä niinku hoidetaan. Joo, hyvä. Hoidetaan ja hyväksytään. Se on mulle tosi tärkeä ja mä oon varmaan omassa puheenvuorossa seurakunnassakin sanonut, että me ei ketään niin kuin aliarvioitaisi. Joo. Että me ollaan kaikki sama arvoisia. Niin. Oli sitten titteli mikä tahansa. Ja pankkitili kuin iso tahansa, mutta joo, kaikki ollaan sama arvoisia. Joo. En tiedä mistä se on tullut, että mä oon niin kuin aina ollut niin kuin niiden heikompiosasten puolella tavallaan. Tai sillä tavalla, niin kuin, että sydän sykkii. Silloinhan me pidettiin tuolla seurakunnassa sitä, mikä sen nimi oli, kerran kuukaudessa. Semmoinen mielenterveys- ja päihdeasiakkaiden semmoinen, että me keitettiin keittoa ja kahvia ja soppaa. Joo. Ja sieluhoitoa. Joo, oliko se sillä nimellä? No mä sanoin vaan, niin, mutta se ei ollut sillä nimellä, mä en vaan muista. Reino Riuttomäki oli silloin. Joo, joo. Täällä. Sehän oli soppa ja sielunhoitoa, se oli William Bootin aikoinaan sanoma pelastusarmeijan johtajan. Joo. Joo. Näin se on, että monesti maailmassa luokitellaan ihmisiä ja eriarvoisia, mutta seurakunnassa toivon mukaan on hyväksytään. Niin, että voidaan olla rinnallakulkijoita. Niin, joo. Että nähdään se lähimmäinen, ettei niinku oltaisi niin itteemme täynnä. Joo. Eli seurakunta on tärkeä. On. Joo. Kyllä me varmaan nyt ollaan kaikki oleellinen saatu kaivettua. Vai olisiko sulla jotain, mitä haluaisit vielä kuuntelijoille kertoa? No tietysti, niin. Voin mä tietysti omasta elämästäni sen verran sanoa, että ei aina ole ollut ruusulla tanssia. Ei ole ollut, eikä matossa ole aina ollut ihan punaisia raitoja. Joo. Kyllä sinne mahtuu synkkiäkin raitoja.
niitä sen enempää erittelemättä, mutta kaiken läpi on päästy onneksi. Jumala on ollut mun kanssa. Jumala on hyvä. Niin. Sulla oli tähän loppuun joku laulu, minkä halusit, että soitetaan, ja jonkun laulamana, ja minkä takia? No, se on se Avaa silmäsi. Siinä jotenkin tämä Petteri Janev osaa tuoda sen laulun niin hienosti. Mä en tiedä, kuka sen on tehnyt sen laulun, mutta siinä jotenkin niin ihanasti se alku, että avaa aamun tullen silmäsi, taivaallista Isää kiittäen. Että mä haluan kaikille, jotka tätä kuuntelee, niin sanoa, että yritetään löytää joka päivästä kiittämisen aihetta. Ja silloin, jos on murheellinen olo ja on vaikeuksia, niin Jeesuksen luonta löytyy apua. Joko ensimmäistä kertaa tai sitten, jos olet uskossa, niin sieltä löytyy apua. Eikä Jumala aina tarvitse sanojakaan, jos on niin ahdistunut, että Jumala näkee sydämeen asti. Joo. Me ollaan ohjelman lopussa ja kiitos Anja, että olit vieraana tänään ja nähdään taas myöhemmin uusissa jaksoissa. Näkemisiin ja kuulemisiin. Moi. Hei hei. Avaa aamun tullen silmäsi, taivaallista Isää kiittäen. Täällä hyvä on sun katseesi, häntä kohti nostaa rukoilleen. Murheet eivät kerro tuloaan, yllättäen sinut saartavaan. Muista luottaa yksin Jumalaan, lohdun saavat häntä odottavat. Avaa aamun tullen silmäsi, taivaallista Isää kiittäen. Täällä hyvä on sun katseesi, häntä kohti nostaa rukoilleen. Kevät, syksy täällä vaihtuvat, vuodet vieri. Kuihtuu kauneus, taivaassa siel kiireet haihtuvat, rauha on ja ilo rakkaus. Avaa aamun tullen silmäsi, taivaallista Isää kiittäen. Täällä hyvä on sun katseesi, häntä kohti nosta rukoilleen. Kohta kuuluu kutsu mieluinen, uupuvalle matkamiehelle. Taakse jää tie pitkä pölyinen, käydessämme taivaan rannoille. Avaa aamun tullen silmäsi, taivaallista Isää kiittäen. Täällä hyvä on sun katseesi, häntä kohti nostaa rukoilleen. Avaa aamun tullen silmäsi, taivaallista Isää kiittäen. Täällä hyvä on sun katseesi, häntä kohti nostaa rukoilleen.